Hei, olen säveltäjä Joel Järventausta. Ollaan asuttu täällä Suomessa 5 vuotta nyt ja tällä hetkellä suunnittelen trumpettikonserttoa ja vähän laajempaa oopperaa. Ja sä olet ollut Lontoon King's Collegeissa Sir George Benjaminin opissa, ja hän on myös oopperasäveltäjä kaiken muun ohessa. Ja sinä sävellät nyt koko illan oopperaa. Kyllä, 2-tuntinen ooppera on tulossa työpöydän ääreen jossain välissä tässä. Ensi vuonna olisi tarkoitus aloittaa kunnolla säveltämään ja siinä on solisteja ja muutama kuoro ja 12 soitinta ja 2 tuntia pitkä, niin kuin sanoin. Ja Suomessa se tullaan esittämään. Suomessa tullaan esittämään. Hieno homma. Minkä sinä näet oopperan merkitykseksi Suomessa? No, jos ooppera pystyy koskettamaan yleisöä jollain tavalla ja muuttamaan, tai ei välttämättä muuttamaan ajatusmaailmaa, mutta pistämään ajattelemaan asioita eri tavalla, niin se olisi tärkeää mun mielestä oopperassa.